lähtää. Liivatainen, Pekkarinen, Hiltunen, Huttunen, Karvonen, Ojanen, Kärkkäinen, Lohilahti ja sieltä lähtee erittäin hienosti numero 41 Ojasen Joni tuolta ulkoa. Joka kerta jotain hakemassa. Kun nälkä näppää, niin käyttäkää hän on tämmöisiä paikkoja. Mukavaa, kun menee siellä ykköspaikalla. Perunapussilla hakattu tuo ajokki, kyllähän tuo Eskon ilmiselvästi on yhdessä kulmassa, kun katso, niin ihan voisi ollut ja nyt mennään kovaa ja korkealta. Eli näin siellä Niinisen Aleksi, Uuraisten mies, siellä menee numero 21, Yrisen Martti. Sieltä jälleen kerran nousee. Oikki saa pientä pusua pyllyyn, mutta ei hänkääkään. Pohjolainen lähtee. Menee sitten Kauhaisen Samille, joka erittäin hienosti Jattilan pohjolta jo. Niskanen, Karin Kiurunen, Koodilla siellä. Ja sitten 37 siellä Rydessä, niin toista kertaa Liivalla. Hän on kerran jo esiintynyt tänä päivänä täällä, eli aloittelee tätä jokkista. Ja se on hienoa, että tulee uusia kuljettajia mukaan tähän autourheiluun. Siitä huolimatta Kornilov jälleen hyvin. Kornilov, joka on aloittamassa. Ja nyt viedään siellä numeroa 75. Pysytäänkö pyörillä? Ei pysytä. Kun se Vesisanen tiedotuksettaan ei pidä paikkansa, kun 2 minuuttia yli 3 Vesisanen sinne alkoi 203, eli ei nämä Suomen säätiedotukset Pekka Poudat ja muut tiedä yhtään mitään. No, tietää ne. Se oli muuten puhe sillä lailla, että se, että tulee tuolta taivaalta semmoinen 20 pisaraa ja sitten se lakkaa, eli ei se kauaa välttämättä kestä. Pykäläisen Risto, Miettinen, sitten tuo Turunen ja sitten numero 52, eli 52. Ensimmäinen semifinaali lähtö, Nippo Eilahtaa, voittaja A, 2, B, 3, C ja 4 menee vielä tuonne sijoituslähtöön ja sitten sieltä viedään Pellistä, viedään seuraavalla paikalla. Nikkasen Jyri on ja näin vielä 61 Vilppi lähtö, eli ja nyt siellä sitten menee Niskanen tuonne Pekka. Paikat Hauka Pekka on siellä ykkönen nyt mennään oikein viimeisen päälle, eli Keurulaisen Minna ja sitten numero 64 Haukan Anne. Katja kolmantena Ahosen Terhi ja kyllä sieltä Heidi Long tulee sitten loppujen lopuksi. Eli nämä 4 menevät tästä jatkoon. Sitten siirrytään Katin paranteneelle sitten Leena asemiaan, eli Lissu. Ja Lissu pyörähtää saman tien, eli ei olisi pitänyt nimeä